Se on Itä-provinssista! Mestari Lisko, mestari Härkä, mestari Kotka, kaikki he, joka kylästä mereltä tänne, jokainen mestari koko Kiinasta on kadonnut. Ehkä he ovat kaikki juhlissa. Apina! Mukaan ei ole kutsuttu. Kai on vienyt heiltä Chin, vain me erotamme hänet enää. Kaikesta siitä tiedosta, jonka Uugve jätti meidän haltuumme. Onko kylän väki evakuoitu? Tehty, mestari. Korki, Mantis. Ei tietoa. Hei, he tulevat! Hei! Kiva. Tosi tökärä. Kuinka kehtaat astua jalallasi tänne? Oi teitä säällittäviä hölmöjä. Matelette mahtavan Uugwein jaloissa. Sinun ei sovi edes puhua hänestä. Minunko ei sovi, pikkukisu? Taistelin hänen rinnallaan. Rakastin kuin peliä. Ja hän petti minut. No, nyt minä tuhoan kaiken, minkä hän on luonut! Kimppuun! Aika hyvin pikkukisulta. Minä en anna sinun tuhota Uugwein muistoa. Miksi et? Hänkin tuhosi minun. Mantis! Se on mä! Sun bestis! Shifu! Tuokaa ne minulle. Ei! Varoita poota! Mestari, pyydän! Minä näytän sinulle todellisen voiman, veli! Uugwe, anna anteeksi. Mitä sanot, Uugwe? Annatko anteeksi? Sinä saatoit tuhota jadepalatsin, mutta et tule ikinä onnistumaan. On oleva joku, joka pysäyttää sinut. Kuka? Se pandako? Hänen chiinsa on vahva, mutta ei tarpeeksi vahva. Hän saa kärsiä saman kohtalon kuin sinä. Ei. Kuten myös kaikki pandat siinä kylässä. Yes. Po, olethan valmiina.